Täällä taas tää peli on todella epävakaa, niinku minä varoittelinkin, että niinkään kun Alpha on, niin tää on mitä on. Ja nyt mun SQS-kin on pois päältä. Hienosti. Elikkä custom journalit ei toimi silloin kun SQS on pois päältä. Sille ei voi mitään, ja nyt muutama sana vielä, että mä en tästä... Probably nothing. En hirveesti tuu tätä pelaamaan, koska tää on epävakaa, että mä en oo Elder Scrollia itse kolmosta pelannut juuri ollenkaan koskaan, että tää on sen takia niin mielenkiintoinen, että tästä tuli uusinta versio Skyrimin grafiikkamoottoreille, niin jotka eivät tiedä, tai eikä teidän tarvitsekaan tietää, koska tätä ei enää saatavilla ole, mutta tää peli siis vaatii Skyrim emo-version, ei tarvitse niiden lisäosia,